Tervetuloa tänne meidän aamun puheenvuorokeskusteluohjelmaan. Tänään meillä on vieraana Facebookissa paljon kohua nostattanut Keke Vuorila. Keke on tunnettu suorasta puheestaan kirjoitelmissaan, äärimmäisen vahvoista mielipiteistään ja häikäilemättömästä kielenkäytöstään. Keke, mikä sai just sut aloittamaan tämmöisen mielipidekirjoittelun Facebookiin? Kato vaan tohon kameraan. Minä toimin niinku kansaa äänenä, tämmöisenä äänitorvena. Sanon mitä muut ei uskalla ja sillä selle. No, sä oot ottanut muun muassa kantaa aika radikaalisti ruotsalaisiin. Vuonna 2015 elokuussa kirjoitit, että ruotsalaiset on homoja. Ruotsalaiset on homo. Ne on, pyllyrakastelijoita. Mites? Voitko tarkentaa? En minä tiedä, jotenkin ne vituuttaa vaan. Nykyajan nuoret, mitä sä oot niistä mieltä? Ei kuule, ei. Kai niissä ei nyt jotakin hyvää nuorissa. No onko sinä nähnyt mitään hyvää siinä, kun ollaan... Mikä se on, joku kännykkä käessä istuttaa selkäkyyryssä ja rullailla? No eikö tuo nyt ole aika niin kuin... Aikansa kutakin. Kyllä kansakouluaikaa oli kuule selvät sävelet, mitä tehdään. Se pelkästään sitä puhelimen räpläämistä ole. No mitä muuta, luurit korvilla tuolla katella ja vittuilla saatana. Te olette ottanut myös kantaa muihin tällaisiin tämän hetken trendeihin, muun muassa kasvissyöjistä ja kasvissyönnistä ylipäänsä olette kommentoinut, että... Jos ei saatana voi kunnon ruokkaa syö, niin ei kyllä saa elläkään silloin. Se on minun mielestä näin. Niin, että ei salaatti kuulu Keke ruokalautaselle vai? No ei salaatti kuulu Keke ruokalautaselle. Eiköhän se tullut selväksi. Hippi, saatana, viherpeikko. Mistä päin sinä oikeastaan oot? Mä oon tuolta Tampereelta kotoisin. Paska. Onko ikinä polttanut tupakkia? Oon kyllä opetellut pysymään erossa. No vasta kysymykseen, onko polttanut tupakkia? Ehkä joskus. Ehkä. Ehkä joskus joo. Miten se puhuu Tampereen? Ehkä joskus on polttanut. No. Vituuttaa tämmönen. Mikä vituuttaa? No täällä jonkun homoa haastateltavan. Anteeksi, kuinka? Vituuttaa olla täällä sinun studiossasi. Anteeksi, ei ole tarkoitus olla mitenkään loukkaava missään vaiheessa. Haluatko sä jotakin lasin vettä tai? Nytkö sä olet ihtiästä rivalla? Ei nyt. Tämähän tästä vielä puuttuu, kun sinä alat siinä heittäytymään tähän. Pee vaan sen mun ahulle visusti sillä housun puolella. Etuketju kiinni ja äkki. Niinhän se on koko ajan ollutkin. Mä en nyt ymmärrä yhtään, mistä sä puhut. Kyllä minä näen. Mitä? Kyllä mä susta näen. Näet mitä? Tiedät kyllä minkä. Mä en nyt kyllä tiedä yhtään mitä. Sitä ollaan niin jortikan perään kuin voi olla. Tää nyt on jo niin lapsellista. Perustamper. Silläkö te sitä saatanan kalakukkua syötte, vaan mikä se on? Mustamakkara. Mites alkoholin käyttö? Sä oot kirjoittanut, että viinaa pitää miehen juua. Viina pitää miehen tiellä. Jos näin voi sanoa. Hei, anteeksi, täällä ei saa nyt juua, kun tässä on kuvaus kesken, niin jos keskitytään vielä tähän, niin voiko keskittyä nyt tähän? Ei saatana, pistäkö sen... otapa siitä! Pistä se viinapullo pois. Ei, mä en... Nyt olette pohjamman kautta! Nyt siitä saa opit sinäkin miehen! Älä ku pyski! Kallista opi! Niin ja pieles! Älä iski, niin! Tämä on tyhmä juntti, saatana! Mitä nää sanot? Tyhmä saatana sanot! Saatana! Vittu! Vittu! Täs vielä vittu, saatana! Minun ei tampereelainen vittu pulitu, satana! Kaatakkeri! Niin, kyllähän salaatti koostuu aika paljon muusta kuin niinku ruohosta, mitä kasvua. Vittu.